Remo täällä ja matka mestaruuteen sarja jatkuu sen osan numero 8. Ja tässä videossa pyritään pääsemään pois 7 divarista ja etenemään 6 divisioonaan jo peräti. Tässä näin, eli divisioonan mestaruuteen, eli saman tien lyhyeseen nousuun 7 divarista pois, kun tässä on 6 peliä jäljellä, niin se olisi se pitkäaikainen nousu niin sanotusti. Tarvii sen 3 pistettä, eli 2 peliä vähintään joka tapauksessa. Toisen pelin niistä voi jopa kuusta jossain jatkoilla. Mutta toivottavasti sitäkään nyt ei tarvitse kokea. Tätä videota varten niin joukkueeseen tein pieniä muokkauksia, mutta en mä tätä jaksaa sentään kutsua joukkuepäivitykseksi nyt sentään. Se oli se, että mä vaihdoin tänne Erik Staalin ja Nick Bjugstadin takas pakistoon. Että tässähän oli Hossa ja tässä oli Sharppi. No, mä vaihoin ne vähän isompiin jätkiin. Ne oli samalla hitaampia, totta kai, mutta ne on samalla paljon kookkaampia. Ja DR-synergia on kuitenkin yhä päällä siellä, että entä sitten tiiä? Katsotaan, onko tuo Staalisten Steam Wheelilläkin ihan biisti sitten. Olen semmoista juttua katsos tästä kuullutkin peräti. Taktiikat muistin vaihtaa takaisin tässä. Ei ole paketteja, mutta voisi sen sijaan katsoa tätä tilastokeskuksesta vähän juttuja. Että tässähän on sitten, kun on 20 peliä mulla hutissa takana ja niistä on ollut 5 off-camera tähän mennessä, niin voisi katsoa nämä off-camera-matsien tulokset, mitä mulla on täällä ollut. Eka off-camera-matsi oli tää kun Chadu 85, kattokas. 8-1, okei. Okay. Seuraava, off-camera-matsi 10-1, okei. Okay. Seuraava, myös 8-1. Ja sitten vielä kaksi uusinta, tässä on 4-1 ja 9-0. Kun näitä muita tuloksia katsoin, niin sanoisinpa, että huomattavasti paremmin on jostain syystä mennyt ne off-camera-matsit, vaikka otos on pieni, niin sanonpa kuitenkin. Tämä nyt oli tämmönen huomauttamisen aihe tässä videon alussa, mutta muuten niin voidaan jatkaa sitten tästä peliin saman tien. Tässä saa 1200 divisioonan mestaruusbonukseksi ja niitähän tässä ollaan jahtamassa aivan niin. Team Wheel, saat nyt pistää itsestä taas tulille tässä. Kun katsotaan, kello on 15.15 päivällä. Eli oletettavasti pitäisi vastustajia löytyy yllättävän paljon tässä. Hyvää kohtalaisen välillä pomppii taas vaihteeksi. Zanne 90 varikset, tää on taas suomalainen, mutta kattoo nyt, jos herra ei mahdollisesti tietäisi mun pelityyliä. Siellä on joku Vladimir Tarasenko. Nice. Eihän siinä mitään. Täällä näin 70-värissä jotain Tarasenkoja siellä. No ei, not bad. Mut jos miettii, niin kannattaa aina käydä treenaamassa, ja sitä mä en oo tässä viime aikoina tehnyt. Ja ehkäpä se on osa syy johonkin tiettyyn asioihin. Katsoo tästä, kuin jäässä mä oon tässä heti alussa. Vastustaja näyttää ainakin kovalta. En mä nyt sulle halunnut syöttää. Eikä mene siitä eka hyvä paikka Kesslerille keskellä, ja sitten se saa kiekon siitä pinin sen ekat 1,5 minuuttia tossa. Taktiikka on ainakin otollinen. Siitä niin Nykvist läpitte. Ai, ei kyllä tuommoista. Kyllä pitäisi rankasta noista. Oli vaan vähän liian kova vauhti. Ei ehtinyt edes reagoimaan tyyliin. Missäs tuo kimpos? Se on joku kvikkikin maalis. Täällä on ihan ekee jengi tässä heti vuoden alussa. Oi että mikä kalastus taas. Täältä lähdetään Brian Campbellin huikealla nopeuksilla tulemaan, ja 1-0. Nyt mä otin sen vähän aikaisemmin, sen siirron sinne ekaksi forehandille ja sitten rystylle, ja sitten tulee maali ajoittamisesta kiinni. Ekalla kerralla oli näitä tottumusvaikeuksia, mutta nyt niitä ei nähtävästi enää toisella kerralla ollut. Oi että. Ja näin 2-0. Jätkähän pujottelee sieltä kentän läpi ihan huolella. Jonesille ei ollut vaikeuksia tossa hommassa näköjään. Sit pomppii Nelson, oi että mikä PM. Oho, toi on kyllä ja niinku hardcore paskamaali. Siis pakko sanoa, siis tää on kyllä pakko kattoa. Tää on kyllä siis ihan hardcore. Mistä se kimpoo? Harmi, kun sitä ei tosta kuvakulmas näistä nähnyt, että mistä se kimpos, mutta siis toi yksi tän vuoden brutaaleimmista. No, kandidaattejahan on monia, kuten tiedätte, kun tässä peleissä niitä tulee se about 2 per peli aina, että otetaan taas rystyveivi. Ajoitukset on kunnossa. Mm-hmm. Joo, Bowmister. Ei mä... Olisi sittenkin saanut PM. Just viime hetkellä pääs väliin. No, 3-1 kuulostaa ihan okoota, mutta kun se yksi sen maalikin oli semmonen hassun hauska. 49 sekuntia taas hyökkäysalle ja nyt mennään kyllä läpitte. Ja taas rystyveivi. Se kun siinä jokunen osa sitten, oliko se edellinen just nimenomaan, missä mä just sitä omaa monipuolisuutta maaleissa oikein menin kehumaan. Nyt on ollut kyllä pikkasen yksitöykköstä. Staali pakin tontilta. Kattokaa nyt, se on ihan mahtavaa.
Ja siitä forehandilla seuraava. Nyt mä ajattelin, että ei enää rystyveiviä. Onko herra Gone? Vai taas pelkkää aikalise? Jatketaan peliä sitten. Herra haluu ehkä jotain goinseja tästä. Ja älä nyt sit seuraavaa heitä heti perään. Vähän huonoa paikkaan tuli. Rebound taktiikalla seuraava. Se oli kyllä kaavailtu. No, nyt alkaa taas mun maalien diversiteetti kasvamaan. Se kasvoi rakekuittiin saakka. Siinä olikin sitten ensimmäinen peli. Hei, katsotaan se sen ainoa maali. Se vaan heitti kiekon maalille ja sitten se pomppasee Lindholmin kypärästä maaliin. Osuuko se sitten kypärään siinä vielä wow. Kaiken hyvän lisäksi? Matkavara taitaa osua. Kyllä tämä äijä mulle paljon paikkoja antoi, että tuolla olisi kyllä varmaan päässyt läpi ilman tiimviiliäkin tätä vastaan, että no, yksi piste enää vaaditaan. Ees kenelläkään sopimukset loppunut tai mitään hienoa. Hyvä näyttää toiseen peliin, kun tulee vastaan semmonen herra kuin Donde 69. Jonnen majatalo. Saatan olla kuullut aikaisemmin. Ai että isämmämaalliset suomipaidat siellä. Ai, Barkov Stone. Se oli Mark Stone, okei. Okay. Eikö mennyt Bowmeisterillä rystyveivi tosta noin? Tää on kyllä huomattavasti kovempi vastustaja kuin se edellinen, sen kyllä. Sielläkin on staali, onko se pakistossa taas? Hei, mulla on kyllä vähän semmonen fiilis, että tää jätkä tietää asioita. Marloi, kiihdy, tuu maaliin. Älä tuu sit maaliin. Ota rystyveivi sit siitä. Tällä botilta odotetaan näköjään paskamaalin päästämistä sisään. Onko näin? Oho. Ja 2-0 seuraavalla rystyveivillä siitä. Jätkä tuli päin. Kyllä toi on yksikin niistä jutuista, mitä munkin pitää kattella aina, että vähän kun heittäytyy liian aggressiivisesti, siitä tulee helppoja maaleja omiin. Se on piinallista. Nieto tulee ja karvaa. Kyllä. Ja sitten osuukin tolppaan. Ihan hyvä paikka keskustassa siinä. Ja nytten kyllä on maali. Näin, pujotin sen sinne, niin. Vatanen, siis oikeesti, se on mun paras pistemies tällä hetkellä. Kyllä jos joku jatkaa sen 16 tonnin vörtti tässä pelissä, niin se on kyllä Ryan Kessler, siis huhhuh. Joo, Barkov vs Kessler. Hei, buddy, you got no chance, brah. Oho. No niin, hei, nyt niitä paikkoja. Ja heti tuli maali, jotenkin. Näytti mulle kyllä maalivahdihäirinältä. Joku Boone Jenner siellä. Näin, snipella. Pisti kyllä miettelijäksi. Aha, herra päätti mennä vaihtoon sitten. Staali pistää viivat sisään. Hetkinen, oliks tää joku junttilämäri? Ei kai, mistä se oikein meni sisään? Mulla on kyllä pakko nähdä tää. Se vaan niinku ihan legitisti vaan painu jostain viivalta sisään. Ei menny junttilämäri meidän jalkojen välistä, vaan jostain alatolpasta. Ai. Kyllä oli törkeen näköiset liikkeet keskellä, mutta ei maalia. Aikkeen laidasta läpinäköjä. Aikke on tehnyt 2 maalia, mä oon molemmissa ollut ihan hiljaa täällä jostain syystä. Oho. Oisko rebound taktiikka? Ei, vähän huonosti kimpoili siitä. Pistitkö sä jätkä taas piittestit päälle, kun yhtäkkiä tuli ihan choppia tästä pelistä? Okei, siinä oli 2 erää näköjä. Tän jätkän Suomi-tiimi ei nyt oikein toimi. Kyllä noitten numeroiden perusteella ihan ansaittu 6-1 johto tällä hetkellä. Et viittis joskus. Toinen peli putkee tommonen samanlainen ihan ultimaalinen PM. Oho, mä heitin just ihan kaffeelle tossa taas vaihteeksi. Aikkel osaa nää veivit. Miskään tuolla näyttää noita Indie Fuelin vieraspaitoa, vaikka mulle itse asiassa on Indie Fuelin vieraspaitaa. Kummallista. Tota, se on harrastanut koko pelin lämäreitä jostain ties mistä. Eihän ne nyt aina tietenkään mennyt. Nyt mä en. Tällä kertaa ei tuu pitkää. Kiitos. Näin. Suoraan vaihdosta, kun täysillä oli. Kato ykkösketju tossa noin. Häh.
on näitä maalit ollut kyllä ihan käsittämättömiä taas vaihteeksi. No, mitä ei oo maali? Täh! Tää on niinku selkeä mahdollinen ohjaus ikinä. Ja sit se sanoi, että no me nyt kyllä nyt oli selvä ohjaus jostain hanskasta, siis tää on kyllä ihan BS:ää, jos tää hylätään. No, mitä? Kiitos tästä, oli selkeä. Älä selitä. Siitä nyt vaan, hei, Kessler. Mitä te jätkät teette? Mitä sä Johnson teet? Ei oo totta. Nyt kun tätä peliä miettii jälkikäteen, että paikkoja oli niin järkyttävästi, että se miten mä tein vaan 9 maaleja. Mutta tässä on, oli tämä video. Nousutasolle 6 divisio. 6-0-0. Kehitystä havaittavissa. Suhteessa siihen, mistä lähdettiin liikkeelle, niin huomattavasti joo. Tuossa noin statsit ja on kyllä aika hyökkäys aika 9-2, tulos 9-3, että siltä pohjalta. Vastustajat teki tässä videossa kyllä kaksi tosi hienoa maalia. Tämä poppasi tällä kertaa Bowmasterin hanskasta sisään. Kömpelömpi olisi, no, tehnyt oman maali. Mutta tää tästä tältä erää näkemisiin, ja kutosdivarissa on varmaan jotain uusia kujeita taas. Todennäköisesti ei, mutta videoita tulee sitä kuitenkin sitten. Seuraavat kaksi peliä, ekat pelit sitten siitä divarista, jotenka loppas.